Kanadalaiset saavat kiekon ylös tuoduksi, sen tuo sieltä Murphy, mutta sitten Järvelä. Ja paha menetys siellä, mutta onneksi puolustajan meihättävät hätäjiin. Samalla hetkellä kun sitten Ruotanenkin säntää jäälle, molemmat joukkueet pelaavat jälleen täysilukuisina. Ja Arto Ruotanen nousee nyt sitten ylös, ampuu kaukaa, Wamsley ottaa kuitenkin nyt tiukasti hanskaansa. Jos hän hiukan haparoi tämän ottelun alkuhetkellä, niin nyt sitten hänenkin pelinsä on tiivistynyt. Taylor kiertää siinä Lehdon. Jättää taakse, mutta Eiserman ei ollut paikalla vielä, mutta Eiserman saa sitten kiekon. Sitten ruotsalainen pelaa Eisermanin keskialueelle ja hän liukuu saman tien sieltä myöskin sitten vaihtoaitioon. Suomalaisilla uudet miehet jäällä, Järvenpäällä kiekko, mutta pienestä kulmasta. Hän antaakin sen vaan tuonne, yritti tavoitella Arbeliusta ja siinä oli sitten Järvenpäältä hyvä ohjaus. Wamsley oli kuitenkin tilanteessa tiukasti kiinni. Ruotsalainen, joka nyt siis pelaa jälleen puolustajana, Melametsä. Melametsä rynnii siitä väkisin läpi, syöttö Jalon mailan lapaan, sitten Skriko pyörii, kaksi kanadalaista siinä ympärillä, Melametsä, Jalo, maalin takana ollaan pahasti sinne puolustajalle, Huikarin laukaus, kilpistyy kanadalaispuolustajaan ja sitten Taylor ja siellä on. Näinköhän tuo sitten jo on Sinetti. Joukkueensa kapteeni Taylor sai siinä mallisyötön ja näin Kanada johtaa 5-2. Tässä tuo tilanne vielä uudelleen. Kova laukaus 41-55. No nyt näyttää jo huomattavasti pahemmalta. Jos tästä sitten noustaan, niin ihme on. Mutta peukkuja pystyyn. David Taylor on Los Angeles Kingsin mies. Ja joukkueensa kapteeni. Mutta onhan tässä vielä peliaikaa reilut 17 minuuttia. Ei kannata vielä sitä katkaisijat siinä television sivussa käyttää, vaan katsellaan tämä peli loppuun saakka. Macau, sitten Takko. Ruutu tulee sinne. Ja sitten suomalaiset. Nyt olisi 4-3 vastaan. Suomalaisilla mahdollisuus iskeä. Mutta siellä kanadalaisista hermostuu Anderson. Ja eikä siinä ihan rauhallinen kaverikaan hänellä ole Suomen joukkueesta. Sillä Christian Ruuttuhan tunnetaan myöskin tuollaisena temperamentikkaana pelaajana. Nyt Christian kuitenkin hyvin malttoi mielensä. Hän oli lähdössä Suomen vaihtoaitioon, mutta Posetti pistää molemmat tuosta jäähylle. Ja se nyt on vähän tuollainen Salomonin ratkaisu. Anderson käy erittäin kuumana. Hän on Toronto Maple Leafsistä. Sinne hän menee sitten loppujen lopuksi hänkin. Ja Suomen joukkueesta Christian Ruuttu. Eikä tuossa nyt ole sitten mitään epäilystä. Väkivaltaisuus varmasti on rangaistusten syy. 42-27. Tuleeko siitä sitten mahdollisesti 2+2 esimerkiksi, niin mene ja tiedä. Siellä on vielä Kanadan luukku auki. Näinköhän sinne joutuu toinenkin kanadalainen. Poset keskustelee nyt Francisin kanssa. Siinä hän selvittää, että minkälaiset tuomiot hän on antanut. Ron Francis, Hartford Whalersin mies, puistelee siinä päätään. Ja näinköhän sinne nyt menee toinen kanadalainen Rick Vaive, luistelee kyllä ja hyppää sinne myöskin. No, se oli nyt sitten tällainen ratkaisu Posetilta. Tilannehan oli sellainen, että Ruuttu ja Francis jäivät tuonne kahden Suomen päätyyn ja aloittivat sellaisen keskinäisen nahistelun siellä.
Jaha, sinne joutuu sitten toinen suomalainenkin, Sireen. Joo. Eli nyt on tilaa jäällä sitten vaikka kuinka paljon. Rotu, čisto 20, na 2 minuty za hrubost, plus 10 minut, 8 metres. Ja siinä tuli, no niin, se oli tällainen rangaistus, että siinä tuli 2+10 ja sen vuoksi sinne meni nuo varamiehet. Ei siinä tullut siis kummallekin joukkueelle kahdelle miehelle rangaistusta, vaan siinä tuli 2+10, eli henkilökohtainen rangaistus sitten vielä tuon 2-minuuttisen päälle. Eli kun rangaistukset päättyvät, niin sieltä tulevat sitten nämä sijaiskärsijät ulos. Ja molemmat joukkueet saavat pelata täysillä kentällisillä. Nyt pelataan kuitenkin 4-4 vastaan. Ruotanen, Lehto, Helminen, Lehto, Tuohimaa, sitten ruotsalainen. Nopeasti nyt pitäisi tulla tästä tuo kavennusmaali, niin silloin voitaisiin ruveta uudelleen toivomaan jotain, mutta Helminen menettää siinä Täntsille kiekon. Ruotsalainen nappaa Täntin ja sitten tulee Helminen, mukanaan myöskin Järvenpää. Syöttö menee ohi. Oliko tuo nyt sitten syöttö vai laukaus? En tiedä. Halvard. Huikari saa takaisin. Lundqvist. Wamsley. Litzterkin on tässä ottelussa jo maalin tehnyt. Sitten Suoraniemi maalintekijä hänkin. Lundqvist yritti siinä tavoitella Järvenpäätä. Litzter pääsee kuitenkin väliin. Kanada vaihtaa. Ja niin nuo 2-minuuttiset päättyivät, eli nyt alkoi sitten henkilökohtaisten rangaistusten kärsiminen ja jälleen harha. Onneksi siinä sitten kiekko kohoaa yli Suomen maalin. Rick Vaive sai siinä jälleen paikan. Rick Vaivehan teki tässä ottelussa tuon 3-2 johtoon vieneen kanadalaismaalin. – 15 minuuttia 21 sekuntia peliaikaa jäljellä. Anssi Melametsä, hän saa Taylorin vastaansa. Lemieux, mutta Lemieux ei saa kiekkoa, vaan sen saa Taylor. Taylor antaa hyvin sinne puolustajalle, saa takaisin. McCown, hän saa mukaansa Melametsä, McCown ja sitten suomalaiset saavat kiekon. Mutta eivät saa sitä ylös, vaan Lehto menettää sen. Lemieux. No nyt saadaan kiekko keskialueelle, mutta sielläkin se joutuu kanadalaisten haltuun. Conrad. Ja sitten on tulossa Maloney. Dave Maloney, hyvä jättö Lemieuxlle. Sitten Conroy. Takko saa mailan väliin. Maloney, Lemieux. Jalo yrittää siinä häntä häiritä. Saakin napatuksi kiekon pois. Ruotanen. Ja tuosta tulee pitkä. Ja Spartahallissa on hetken kuluttua pelattu jo 48 minuuttia. Neuvostoliitto johtaa siellä edelleen 9-1. Vaive ja Makkonen vastakkain, mutta eivät aloituksessa, sillä aloitukseen kyyristyy Suomen joukkueesta Arbelius. Hän sen häviää. Hänellä oli vastassaan Ron Francis. Tikkanen jättää taakse Makkoselle. Ja sinne syntyy sitten ruuhkaa, kun Makkonen mätkähtää mahalleen. Paikalle tulee myöskin Esa Tikkanen, mutta hivenen myöhässä. Ja Timo Blomqvist pyyhkii hikeä siellä Suomen pelaaja-aitiossa. Anssi Melametsä
siinä nautti virvoittavaa juomaa. Ja tuohon hakkaa päälle kannustukseen on helppo yhtyä. Yli 14 minuuttia sentään vielä peliaikaa jäljellä. Mutta maalien tekoa pitäisi pian päästä ja nimenomaan Suomen. Steve Murphy. Ai ei mennyt paljon ohi, siellä oli Tony Tantti hyvin ohjaamassa. Nyt kuitenkin pääsevät suomalaiset vuorostaan yrittämään. Makkonen, hänet puristetaan sinne kulmaukseen ja sitten reunukseen ja näin kiekon saavat kanadalaiset, ruotsalainen ja Watson. Ja kun täällä on paussia, niin toisessa hallissa painetaan täysillä. Neuvostoliitto on siirtynyt 10-1 johtoon. Ottelussa Länsi-Saksaa vastaan. Bernie Nichols tulee Kanadalta aloittamaan. Hän saa Pekka Järvelän vastaansa. Nyt tuo aloitus pitäisi voittaa kiekko Blomqvistille ja hänen laukauksensa sitten Wormsin selän taakse, mutta nämä ovat toiveunia ja haavekuvia. Ei puhuta niistä, vaan katsellaan mitä jäällä tapahtuu. Kiekko Blomqvistilla. Suomella vaikeuksia käynnistää nyt hyökkäyttään. Sitten sieltä tullaan, mutta vain hetkeksi. Müller, sitten Järvenpää. Stan Smith ottaa Järvenpään irti kiekosta ja sitten painavat sinne sekä Kirk Miller että Stan Smith. Litter, Takko. Siinä oli korkeaa mailaakin Takon edessä, taisivat hiukan kolahtaa tuohon kasvokehikkoon. Joka tapauksessa kiekko oli Takon hanskassa. Näin takaiskua siitä ei tullut tuossa. Se voi olla, että oli omankin pelikumppanin Mailanpää, joka siinä kehikkoon kolhaisi. Lemieux. Suomalaisista Jalo. Jalo voittaa, Lehto. Jalo yritti jättää Strikolle, mutta Striko ei ollut tilanteessa mukana ja Lehto mätkähtää nurin, mutta onneksemme saadaan kiekko. Sitten Striko luikertelee, kanadalais päätyy, mutta on siellä kovassa puristuksessa ja näin Kanada tulee nyt 3-2 vastaan tilanteeseen. Kiirehtää myöskin Jalo, ehtii kuin ehtiikin mukaan. Katsotaan nyt mitä tästä syntyy. Ei synny mitään, Jalo. Mutta häneltä ottaa kevyesti kiekon pois McCann. Jalo. Lemieux ja hänestä pojat päästävät tuosta nyt sitten ampumaan. Vähän siltä näyttää. Melamessa kuitenkin tulee hätiin. Ja tuosta tulee pitkä. Jalo, Ruotanen, Suoraniemi vasemmalta oikealle. Eiserman Eddie Murphylle. Taylor, joka on ollut todellinen piinaaja tänään Suomen joukkueelle. Sitten Esa Tikkanen. Ja siihen jämähti taas suomalaishyökkäys kiinni. Kanadalaiset tulevat. Tony Tantti. Kanadalaiset vaihtavat lennosta. He pelaavat erittäin lyhyitä vaihtoja, mutta niinpä he jaksavatkin polkea sitten melkoisella vauhdilla ja paikkio. Ja siellä sitten tuskallisia ilmeitä Suomen pelaaja-aitiossa. Kari Makkonenkohan siinä on. Tuo etupuolelta tullut kuva oli sen verran
sotkuinen miehiä siinä edessä, että ei saanut kasvoista selvää, mutta Makkosen selkähän siinä näkyy. Hän lienee siellä paikkailtavana. Kiekon sulkeminen käteen ja siitä syystä pelikatko. Suomalaiset tulevat. Yritystä riittää ja niinhän se pitää olla. Järvenpää siinä, mutta Lister saa hänet tuonne vaarattomille vesille nurkkaukseen. Järvelä ja Järvelän syöttö Maloneylle, joka jatkaa suoraan sinne Vaiville. Ja Rick Vaive vetää kiekon Suomen päätyyn. Takko siellä valppaana vastassa. Francis. Vaarallisesti Järvenpää tuli siihen oman maalin eteen, mutta onneksi siinä ei ollut kanadalaisia. Sitten Blomqvist ja Paitsio. Järvelä oli ennättänyt ennen kiekkoa siniviivan yli. Ja näin pojat jälleen tuonne vaihtoaitioon. Uudet miehet jäälle. Skriko, Melametsä, Jalo ja puolustukseen Sireen Huikari. Ja Makkonenhan se siinä on kärsineen näköisenä. Toivotaan, että vaiva ei ole kuitenkaan sitä luokkaa, että hänen pelinsä olisi näissä kisoissa pelattu. Sireen. Hetken kuluttua on tästä kolmannesta erästä jo pelattu puolet. Ja Suomi on edelleen 3 maalia alta vastaajana tässä. Nyt pitäisi maalintekoon pystyä nopeasti. Skriko. Müller. Sireen, sinne tulee myöskin mukaan Stan Smil ja Smilehti ensimmäisenä kiekkoon kiinni. Suomalaiset saavat sen reunuksesta. Jalo. Sitten Huikari. Skriko. Skriko yritti syöttää maalille, mutta nyt kanadalaiset tulevat 3-2 vastaan. Stan Smil. Ruotanen ja Huikari. Sitten siinä on jo Bernie Nichols suomalaismailla välissä. Kiekko yli Suomen maalin. Müller. McCown. Ja nyt olisi vuoro tulla suomalaisten, mutta ei ole enää sellaista terävyyttä lähdöissä hyökkäyksiin, joka päästäisi irti vastustajista. Nichols ja Takko. Suomalaiset vaihtavat nyt koko ajan. Maloney tulee sinne ahdistelemaan Lehtoa ja Lehto menettää. Taylor saa kiekon. Ja kanadalaisilla edelleen myllytys päällä. Taylor. Molemmat pakit ovat siinä ahnaasti tulossa vastaan Murphylle. Kiekko, Murphy laukoo, Takko torjuu. Helminen. Ja Stevens. Ja nyt tulevat kanadalaiset. Ja kyllä he lähtevät huomattavasti kärkkäämmin näihin omiin vastaiskuihin. Nyt suomalaisi 2-2 vastaan, mutta ei siinäkään Tuohimaa ja Helminen ajatelleet samalla tavalla. Helminen jätti taakse Tuohimaa kuitenkin hivenen aikaili. Ja näin tulee Maloney. Ja hän ampuu ohi. Tikkanen. Ja katsotaan nyt sitten tuleeko Makkonen jäälle. Ei tule, sillä siellä on Tuohimaa. Tuohimaalla kiekko. Mutta heittäytyvät Stevens peitti siinä laukauksen. Näin siis tuo Makkosen vamma on ainakin sellainen, että no en tiedä sentään. Siellä on nimittäin myöskin Helminen jäällä, että katsotaan nyt sitten mitä tästä tapahtuu. Nyt vasta Helminen lähtee vaihtoon ja sieltä tulee Järvelä. Siinä on nyt, siellä oli Esa vaan käymässä. Nyt Esakin tulee pois sieltä ja nyt sieltä tulee Järvenpää, että Suomi pelasi tuossa hetken tuollaisella sekakentällisellä. Järvelä. Kanadalaispuolustaja katsoi kuitenkin Järvelää silmiin ja pelasi tämän irti kiekosta ja kaverit ottavat kiekon. Aiserman antaa sinne Donny Tansille, sitten suomalaiset Järvenpää ja Järvelä. Ja kyllä siinä selvä koukku oli, mutta Fawcett ei tuota reagoi ollenkaan. Tietysti tässä nyt ollaan vähän nurkkapatriootteja, jos sanotaan, että Fawcett ehkä antoi kärkkäämmin suomalaisille näitä jäähyjä kuin kanadalaisille. Mutta kyllähän Kanada on pelannut tästä pirteämmin, ei sitä käy kiistäminen. Tuo 3 maalin ero
on kuitenkin ehkä hiukan liian suuri. Ja tietysti kun noita jäähyjä tuli näin paljon Suomen joukkueelle, niin se on rassannut pelivoimia. Katsotaan sitten, mitä joukkue kertoo pelin jälkeen. Pahalta alkaa tässä vaiheessa näyttää. Ei ole enää kuin 7 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Olemme 3 maalia tappiolla. Vaikka tässä nyt tappiokin tulisi, niin ei kuitenkaan ole vielä syytä heittää toiveita pois tuosta 4 parhaan joukkoon pääsemisestä, vaikka kyllä se aina vaan sitten vaikeutuu, sillä saattaapa käydä niin, että loppujen lopuksi sinne Tsekkoslovakian ja Neuvostoliiton lisäksi menee USA ja Kanada. Tuleeko tästä Kanadan 6. maali? Ei tullut, sillä siinä ajautui McClellan hiukan liian pitkälle ohi Suomen maalin. Melamesta ei kunnon syöttöä häneltäkään. Niin, tuo USA:n eilinen voitto Kanadasta saattaa saada aikaan loppujen lopuksi sen, että USA ja Kanada menevät molemmat tuonne 4 parhaan joukkoon. Ruotsi pelasi tänään jo pirteän pelin, mutta vastus oli heikko. Saksan demokraattinen tasavalta. Lehto. Sitten Melamesta. Kaukaa ammutaan ja se on nyt vähän sellaista toivotonta työskentelyä jo. Kanadalaiset tulevat. Tony Tanti on Vancouverista. Ja siellä on sitten jo Eisermankin jäällä. Tanti yrittää antaa Eisermanille ja tämä ottikin kiekon erittäin näppärästi. Se oli hienosti otettu Eisermanilta aivan tuolta reunuksesta. Kanadalaiset pyörittelevät suomalaisia nyt melkoisesti. Sitten vuorostaan vähän Esa Tikkanen yrittämässä. Ja kyllä Makkonenkin jäällä on, sillä hänellä on juuri kiekko. Pienestä kulmasta laukaisee, Womsö peittää. Halvaaj. Suoraniemi ja ruotsalainen puolustajina. Siis ruotsalainen on tämän 3. erän jo pelannut puolustuksessa. Ja Makkonen saa lyödyksi kiekon, kanadalaiset päätyy. 5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kanada johtaa 5-2 ja te olette mukana sunnuntai-iltapäivän. En sano nyt sitten ratoksi, kun ollaan tappiolla tässä 5-3. Mutta joka tapauksessa sunnuntai-iltapäivän urheiluohjelmaksi nyt tulee kanadalaisille jäähy. Siellä on käsi pystyssä. Suomella jo 6 kenttäpelaajaa. Mutta kanadalaiset saavat tuosta kiekon. Ja siellä sitten puristellaan suomalaisia lisää nenästä. Joka tapauksessa tästä tulee nyt 2 minuutin rangaistus ainakin. Poset. Sieltä lähtee kanadalaisista. Hän on ilmeisesti Dinin, kyllä. Korkea maila on rangaistuksen syy. 55-22 on pelattu, kun tuo rangaistus tulee. No, katsotaan nyt, olisi tästä mukava elää jännittävät loppuhetket, kun nyt nopeasti pystyttäisiin kavennusmaali. Niin onhan siinä tuota peliaikaa vielä jäljellä, että voitaisiin vähän jännittää jopa voitostakin. Oululaiset jäällä, Järvenpää, Järvelä, Arbelius, Lehdolla kiekko, Arbelius ja heti saadaan kuvio kokoon. Järvelä antaa Arbeliukselle, tämä Lehdolle, Lehto takaisin Arbeliukselle, tämä Järvelälle, Järvenpää on siellä maanin edustalla. Järvelä nyt maalin takana ja nyt siitä pitäisi Lehdo paukauttaa, mutta hän antaa sieltä Ruotaselle, joka pienestä kulmasta vetää ohi, mutta Lehto saa vielä ja saa kiekon Järvelälle, Järvelä takaisin Arbeliukselle. Näin kuvio jälleen koossa, kanadalaiset liikkuvat tietysti nyt jo huonommin, koska väsymyshän tietysti heitäkin painaa. Arbelius ja Järvelä. Ai. No ja Arbelius paikkaa antaa uudestaan Järvelälle, näin puoli vaihtuu, mutta sitten Arbelius ottaa jälleen tämän saman puolen. Lehto, laukauksia, Järvelä.
Ei tuosta maalia tule, ellei ammuta. Nyt siellä on Ruotanenkin ja sitten sinne lihamuuriin pistää Arbelius, mutta ei mene kiekko perille. Sitten Lehto takaisin Arbeliukselle, ampua pitäisi taas 57 sekuntia rangaistusta jäljellä. Arbelius ja Lehdon pitäisi pystyttää ja nyt hän pystyttääkin, mutta ohi. Kiekko saa kuitenkin Ruotanen. Näin on nyt sitten tuo kuvio toisella puolella. Arbelius yritti hakea sieltä järven päälle syöttö perille, mutta laukaus menee ohi. Kanadalaiset pääsevät väliin, saavat kiekon sinne, Suomen päätyy. 35 sekuntia on Dininillä rangaistusta jäljellä. Suomi vaihtaa. Kuvio kyllä koottiin, mutta ei siinä oikein vaarapaikkaa pystytty luomaan. Katsotaan miten käy nyt. Lehto edelleen jäällä, sitten sieltä tulee Lundqvistin laukaus, joka kohoaa korkeuksiin. Ja Wormsley on nyt semmoisessa paikassa kiekon kanssa, missä hänellä ei olisi mitään asiaa. Sillä sääntökirjassa sanotaan, että maalivahti ei saa sulkea kiekkoa maaliviivan takana, ellei mikään hänen osansa, eli jalkamailla tai joku ole maalialueella. Eli tästä olisi pitänyt antaa sääntökirjan mukaan 2 minuutin rangaistus Kanadan maalivahdille, mutta sitä ei tullut. Ei ole muuten samasta rikkeestä tullut aikaisemmissakaan otteluissa, eli käytäntö on yhtenäinen. Suoraniemen laukaus, Wormsley torjuu eteensä, siinä putsaajat pitävät pintansa ja tuovat kiekon keskialueelle. Ja päähallissa Neuvostoliitto ja Länsi-Saksa ovat pelanneet jo 59 minuuttia. Neuvostoliitto johtaa 10-2, kun Suomi täällä menee paitsioon. Molemmat joukkueet ovat jo täysilukuisia. Ei voi mitään, selkään tulee tässä ottelussa. Huomennahan täällä on lepopäivä, eli pelejä ei pelata. Seuraava lähetyksemme, kun katsotaan tämä suomalaistilanne, se menee ohi. Seuraava lähetys on Ykkösverkossa tiistaina alkaen 16.30. 16.30. Ja silloin Suomi pelaa Saksan demokraattista tasavaltaa vastaan. Täällä on nyt sitten enää minuutti 52 sekuntia peliaikaa jäljellä. Suomalaiset vielä vaihtavat. Olisihan tässä nyt mieluummin kertonut teille suorassa lähetyksessä mukavia asioita. Ja sitten tieto Sporthallista. Neuvostoliitto on voittanut Saksan liittotasavallan maalein 10-2. Ottelu on siellä siis jo päättynyt. Ja lopputulos oli 10-2. Järvenpää antaa vielä sinne Ruotaselle. Ja Ruotanen ampuu. Tuleeko sieltä nyt kavennusta? Lähellä oli. Siinä oli Järvenpää uudelleenkin koukkimassa, kun Ruotasen laukauksen Wormsley ensin torjui. Joka tapauksessa minuutti 36 sekuntia aikaa jäljellä. Siellä tuo Ruotasen laukaus. Hyvin Wormsley sen torjui, mutta maalia ei sitten loppujen lopuksi syntynyt. Kanadalaiset siinä nyt taktillisesti viivyttävät. Heillä ei enää ole tässä ottelussa mitään hävittävää. Peli on hanskassa. 1.36 otteluaikaa jäljellä. Ai, siinä sai hyvän laukauksen Arto Ruotanen ammuttua heti suoraan tuosta aloituksesta, mutta Wormsley oli valppaana. Aloitus samasta paikasta. Järvelä aloittamassa siinä.
ja Arto Ruotanen tuolla äskeisellä paikalla. Katsotaan nyt kulkeeko sitten saman mallin mukaan. Ei tällä kertaa. Wongslille kiekko kuitenkin menee ja näin aloitus jälleen tuohon tuttuun aloituspisteeseen, mutta siinä jälleen myöskin hujahti muutama sekunti. 1.28 on nyt jäljellä oleva otteluaika. Müller otti aika kovaa siinä Lehtoa. Suomalaiset saavat kuitenkin kiekon, mutta saavatko vain hetkeksi. Järvenpää siellä sinnikkäästi taistelee. Nyt täällä sitten jo Canada Go-huudotkin kuuluvat. Suomalaiskatsomo on hiljentynyt ja se kyllä ymmärtää, kun Taylor vielä taitaa tehdä siitä Kanadalle 6. maalin. Ei nyt sentään. Joka tapauksessa 1 minuutti ja 1 sekunti on otteluaikaa jäljellä. Ja Kanada järjestää siinä sitten kiperän tilanteen Kari Takon maalin eteen. Taylor ampuu 1 kerran ja menee uudestaankin siihen tilanteeseen, mutta kiekko oli sitten jo Takon hallussa. Jalo, sitten Blomqvist. Suoraniemi, Blomqvist, viimeinen sekunti menee ja suomalaisetkin ovat jo selvästi antautuneet. Jalo, Riko ja Wongsley pistää kiekon vielä katsomoon. Siellä ainakin joku tulee iloiseksi, kun kiekko kartuttaa varastoja. En tiedä sitten onko täällä Kari Korhosia, jotka keräilevät näitä MM-kisa- ja olympiakisakiekkoja. Joka tapauksessa Alpo Suhonen oli vakavan näköisenä tuolla ja syystäkin. Tämä ottelu hävitään. Seuraava vastustaja on sitten Itä-Saksa. ...39 sekuntia oli vielä peliaikaa jäljellä. Rikolla kiekko. Suomalaiset hakevat tuosta nyt vielä yhtä lohdutusmaalia, mutta ei sitä taida tulla. Taylor, hän saa kiekon keskialueelle. Blomqvist käy sen hakemassa, mutta aikaahan siinä kuluu. 20 sekuntia enää peliaikaa jäljellä. Kaikki odottelevat nyt vain loppusummeria. Blomqvist. 6 sekuntia. Ei mene kiekko enää Kanadan maaliin. Ei se mene enää Suomenkaan maaliin. Jaa, lähellä oli. Ei mene. Näin oli sitten ikävää kerrottavaa tällä kertaa täältä.